Ukrainan lennokki-iskut syvälle Venäjälle jatkuvat. Miten ne operoidaan ja mitä ne paljastavat Venäjän ilmatorjunnasta? Ovatko Venäjän voimat heikkenemässä vai nouseeko se talvella uuteen rynnistykseen? Pystyvätkö Ukrainan joukot voittamaan Venäjän luoman miinahelvetin? Nämä ja monta muuta kysymystä saavat vastauksia ISTV:n Ukrainan studiossa. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Asiantuntijavieraamme tänään on Maanpuolustuskorkeakoulun Venäjä-ryhmän johtaja, everstiluutnantti Simo Pesu. Hienoa saada sinut tänne. Joo, kiitos kutsusta. Aloitetaan koko länttä jo 2,5 kuukautta polttaneella aiheella, eli Ukrainan vastahyökkäyksellä, jonka tavoite on Venäjän asevoimien poistaminen kaikilta sen valloittamilta Ukrainan alueilta. Operaatiota ei ole toistaiseksi pidetty menestyksenä. Päivitetään tuo otaksuma nyt kartan ääressä. Simo Pesu, mikä on Ukrainan vastahyökkäyksen tilanne eri rintamilla? Joo, mä ehkä aluksi vielä sanoisin sanasen, että Venäjän hyökkää käytännössä 3 tai useammallakin rintamalla. Että he jatkuvasti hyökkää Ukrainan infrastruktuuria ja väestöä vastaan eri tasoisilla iskuilla yli Ukrainan alueen. Ja toinen on sitten meririntamalla ja pyrkii rajoittaa. He ovat pitäneet merisaartoa sieltä edellisen sodan alusta alkaen, jonka Ukraina on asteittain osin murtanut. Ja nyt me puhutaan yhdestä rintamasta, eli tuo maarintama tällä hetkellä, ja me mennään siellä sitten sen maarintaman viimeisimpiin tapahtumiin. Ja tämä, mitä tässä vaiheessa kutsutaan vastahyökkäykseksi, niin se on Ukrainan offensiivi, jota on valmisteltu viime vuodesta alkaen. Käytännössä ukrainalaiset ovat sotapelanneet kumppaneiden kanssa tätä offensiivia valmistelleet sitä, ja sitten länsimaat tuotti tuossa viime vuoden vaihteessa, niin tuotettiin ne päätökset, että millä lailla Ukrainan asevoimia varustetaan niin länsimaiden suhteen. Juurikin tämä operaatiosarja, mikä tässä on tällä hetkellä käynnissä, niin silmällä pitäen. Ja tämä tosiaan, niin kuin mainitsit, niin tämä alkoi 2,5 kuukautta sitten. Ja toukokuussa oli sellaisia näkyviä että he tekivät valmistelevia toimenpiteitä tuhos venäläisten logistiikkaa ja johtamisjärjestelmiä. Ja testasi sitä rintamaa eri kohdilta, ja sitten kesäkuussa he käynnisti niin 2 suunnassa yhdenaikaisesti niin hyökkäykset. Ja tuossa Asovanmeren pohjoispuolella tässä kulkee Asovanmeren harjanne. Se on sellainen 70-90 kilometriä tuossa välissä. Ja tämä on se järkevä strateginen tavoite, minkä tuossa ilmasit, mikä Ukraina on ilmassut myös. Eli katkaista tätä kautta yhteydet tuonne Krimille. Ja he ovat tässä harjanteen keskiosissa, niin on sellainen korkeampi alue, mikä on vähän tiestöisempää. Ja täällä on sellaiset isommat, paremmat logistiset liikkumisakselit on täällä Melitopolin ja siitä edelleen Krimin suuntaan. Ja sitten täältä Vuhledari Mariupolin suuntaan. Ja näissä 2 suunnassa niin ukrainalaiset käynnisti silloin kesäkuussa sen hyökkäyksen. Ja se, mitä täällä on tapahtunut, niin se painopiste näyttäytyy alussa tässä suunnassa. Ja silloin ilmeisesti kuitenkin sitova tarkoitus enemmän kuin varsinaisesti tarkoitus murtaa. Mutta yhtä lailla he ovat käyneet siellä sitä taistelua. Täällä he ovat taas tunkeutuneet siihen venäläisten taistelujärjestelmään. Eli sitten siellä on sitovia taisteluita, tapahtuu täällä Donbassin suunnassa, eli ukrainalaiset on jatkaneet taistelua tuosta Bahmutin alueesta. Ja venäläiset taas vastaavasti täällä vähän pohjoisempana, niin mitä ilmeisemmin sitoo ukrainalaisten voimia niin hyökkäämällä tässä tämän Kreminan tasalla. Eli me puhutaan semmoisesta 1000 kilometrin rintamasta, jossa on 3 sellaista laajempaa erillistä operaatioaluetta, jossa Ukraina pyrkii niin hyökkäykseen tällä hetkellä. Ja se, miten se on toteuttanut sitä hyökkäystä tuossa kesäaikana, niin aluksi he lähtivät niin kuin mekanisoidulla kalustolla murtamaan sitä venäläisen rintamaa siellä alussa. Ja siellä sitten tuli niitä joitakin näkyviä tappioita, mitä ilmeisesti he siirtyi sitten sen jälkeen taktiikkaan, jossa he sitten asteittain tunkeutuu siihen venäläisten puolustusjärjestelmään ja aina sitten sen jälkeen tykistön ja epäsuoran tulella niin suojaa sen, mitä he ovat vallanneet ja pyrkii pitämään sen. Ja se on samanlaisena näyttäytynyt tässä viimeiset 2,5 kuukautta. Et me ulkopuolelta, kun me katsotaan sitä, niin me ei pystytä sanomaan, että onko jonkunlainen läpimurto tulossa vai eikö ole tulossa. Että se on se käytännössä
se näkyy vasta. Se, että he saavuttaisivat jonkunlaisia tuloksia, niin se käytännössä edellyttää tuosta puolustusjärjestelmästä jonkun asteista Venäjän joukkojen romahdusta, jolla sen ennustaminen ulkopuolelta niin on kohtuullisen mahdotonta. Et se on se operaatio tuolla kussakin suunnassa johtava komentaja, niin sen tuntee ja tunnistaa. Ja venäläisellä komentajalla on tietysti vastaava tilannekuva siellä. Eli tässä käydään kulutustaistelua. Ei pyritä sellaiseen nopeeseen läpimurtotaisteluun useasta syystä. Yksi syy on siinä, että se tuollainen puolustusjärjestelmän läpäisy, niin se edellyttäisi raskasta puuta, jota Ukrainalla on rajoitetusti. Että heillä on tykistöä ja jonkun asteinen tykistöylivoimakin täällä etelässä, joka on välttämätöntä sille, että heillä olisi mahdollisuus sitä hyökkäystä viedä eteenpäin. Mutta siellä on sellainen raskas tuli, jolla murretaan tuon tyyppiset niin kuin linnotteet, niin siitä heillä on rajoitetusti. He käyttää sitä risteilyohjuskalustoa ja omia niin, ohjuskalustoa, niin käyttää siellä venäläisten selustassa edelleen asteittain, pyrkii aina logististen solmujen ja tukikohtien ja varastojen tuhoamiseen ja niin edelleen. Mutta läpimurtoa varten tätä HIMARS-kalustoa esimerkiksi pitäisi olla valtavasti enemmän. Joo, tai ehkä sellainen ilma-ase olisi siinä se kaikkein voimakkain, että pystyttäisiin käyttämään todella suuria taistelulatauksia ja niin edelleen. Mutta se eri aselajien, se, että tulella aina hankitaan se mahdollisuus manööveriin tämän tyyppisessä kulutustaistelussa, että on se sitten mitä kalustoa tahansa. Tykistöllähän Ukrainan asevoimat taistelee ja se käyttää nyt sitä, on täällä käyttänyt sit tulitukeen myös tätä HIMARS-kalustoa, että sille ei ole välttämättä pyritty vaikuttaa sinne selustaan, vaan se on käytetty ihan oman etenemisen tukemiseen. Viime päivinä on paljon puhuttu F-16 lahjasta, jonka Ukrainan ilmavoimat voisi saada, mutta se ei taida ehtiä mitenkään tähän vastahyökkäyksiin tämän syksyn aikana tai talven aikana, vai ehtikö? No joo, mä tässä sotakoulussa opettavana upseerina niin mä ottaisin niin 3 tasoa, että on taistelun taso, sitten on se operaation taso ja sitten on puolustuksen taso. Nyt kun me lähdetään puhumaan näistä hävittäjäkalustoista, niin me nostaa saman tien sinne puolustuksen tasolle tässä kohtaa, eli vuosien ja vuosikymmenien niin puolustussuunnittelua. Se edellyttäisi, että niitä nopeasti tuotaisiin taisteluun, niin se edellyttäisi, että niitä ainakin niitä täysin tukisi joku muu niiden käyttöä, vaikka siellä sitten istuisi sitten ukrainalainen taistelulentäjä. Sellainen ei varmasti ole niin kuin millään lailla tässä kohtaa realistista. Eli ne näyttäytyy varmaan niin kuin pidemmälle jänteelle. Ukrainan oma hävittäjäkalustohan kuluu koko ajan aktiivisissa taistelutoimissa, niin siellä on niin kuin väistämättä sieltä tulee se niiden käyttöikä tulee vastaan jossakin kohtaa, ja heillä on välttämätöntä niin kuin seuraavia vuosia ja vuosikymmentäkin varten, niin heidän on välttämätöntä hankkia niin uusi ilmataistelukalusto. Hyvä. Jos mä saan tähän sen Zaporizhzhan alueen kartan, niin mä kysyn kuitenkin yhtä vähän täsmäkysymystä. Tuo Tokmakin kaupunki on ollut esillä. Yhdysvaltalaislähteiden mukaan Ukrainan joukot ovat edenneet sen pohjoispuolelle. Ja sieltä olisi sitten tuohon Melitolin risteyskaupunkiin enää 50 kilometriä. Miten voit ottaa kantaa tällaisiin tietoihin? No joo, mehän ei sitä täältä tiedetä, onko se tapahtunut vai ei, mutta jos me oletetaan, että he ovat päässeet murtautumaan venäläisten ensimmäisen linjan läpi ja lähestyy kaupunkiin. Käytännössähän tämä kaupunki tässä on taas sitten linnoitettu kohde. Eli ukrainalaiset, mitä todennäköisimmin he sitten pyrkii sitä saartamaan jommalta kummalta puolelta, kumpa puoli se sitten onkin heidän paikallisen komentajan näkökulmasta ja hänen käytössä olevaa resurssien mukaan mielekkäämpi. Että me 50 kilometriä on pitkä matka, eli tuollaisessa puolustusvyöhykkeessä, että kilometrikin on ollut pitkä matka siinä. Että kai se peruskysymys on se, että kuinka, vaikka sulla on linnotteita siellä, mutta niissä linnotteissa tietysti pitää olla miehitys. Kyllä. Ja se, että kuinka paljon ukrainalaiset on kyennyt kuluttamaan sitä venäläisten ja sitomaan sitä venäläisten voimaa, että pystyykö he miehittämään niitä asemia koko ajan tuonne Melitopoliin asti. Että varmasti Melitopol on yhtä lailla linnoitettu kuin toi Tokmak. Maallikko ajattelee niin, että tuo rintaman läheisyys on vahvemmin linnoitettu, vahvemmin miinoitettu ja sen takana on alueita, joita pitkin pystyisi etenemään nopeammin. Onko se yhtään paikkaa? Joo, luonnollisesti näin se on, että siellä on enemmän etenemistilaa. Mutta meillä on tässä nimenomaan nämä pääreitit, mitkä näkyy tässä, niin kyllä venäläiset siitä sitten huolta pitävät, että ne on ne kaikkein parhaiten linnoitetut alueet. Tai että he pystyvät rajoittamaan mahdollista murtoa
esimerkiksi jos se tästä alueelta lähes, että pystyy rajoittamaan sen tolle alueelle ja pyrkii luomaan sitten siihen omalla ilmavoimien ja tykistön tulen käytöllään niin jonkunlaisen alueen, millä he pystyvät sitten tuomaan ukrainalaisten voimista. Eli hyökkäystaistelu on huomattavasti vaativampaa ja vaikeampaa kuin puolustustaistelu. Silloin se joudut työntymään vastustajan hallussa olevaa taistelutilaa osittain. Sillä vastustajalla on silloin ääni siinä kamppailussa ja sä et pysty etukäteen tunnistamaan. Silloin omalla puolustustaistelussa sä pystyt etukäteen valmistelemaan kaikki johtamisjärjestelyt, logistiikan, esteet, tulenkäytön järjestely, mutta hyökkäyksessä sä joudut tekemään ne siinä kohdassa sillä hetkellä, missä sä olet. Hyökkäjän se varsinainen etu on aina, että yllätykseen pitäisi pyrkiä. Se varsinainen etu on, että hyökkäjä päättää, että mihin hyökkään ja milloin hyökkään. Puolustaja joutuu siihen sitten sopeutumaan, mutta hyökkääjällä pitää tulla sellainen kalusto, jolla se pystyy luomaan sen oman taistelujärjestelmän ja tulen käyttönsä sillä hetkellä siinä paikassa, missä hän on. Venäläiset sotakommentaattorit ovat väittäneet, että Ukraina on ottanut jo käyttöönsä niin sanotut pääreservit tuossa Länsi-Zaporitsassa. Onko sellaisia havaintoja tehty, että Ukrainalla on jo Leopard 2 taistelupanssarivaunut ja Challengerit, Britannialta saadut taistelupanssarit, ovatko ne jo rintamalla? Joo, onhan ne ollut kesäkuusta alkaen. Se, missä me tästä nyt mennään, me nähdään se sitten niistä kuvista, mitä A, venäläiset, B, ukrainalaiset itse haluaa toimittaa. Että nämä yhtymät, mitkä siellä nyt julkisuudessa näkyy, mitkä taistelee, niin nehän ovat länsimaisella kalustolla varustettu yhtymiä. Mutta tässä on kaikkein ehkä sellaista tärkeää muistaa, että Ukrainahan on taistellut omalla kalustolla ja asevoimillaan pääosin tämän sodan. Ja tämä länsimainen kalusto on tullut sitten siinä vaiheessa, kun se heidän kalustonsa alkaa kulua ja vähenee, niin tulee sitten olennaiseksi. Että heillä on edelleen yhtä lailla niin se suurin osa siitä kalustosta niin on heidän omaa osin neuvostoaikaista kalustoa. Kyllä. Jos mä saan sen kartan vielä, missä näkyy Itä-Ukraina myös, niin tämä Kupianskin alueella on raportoitu tuolla ylhäällä Koilis-Ukrainassa Venäjän hyökkäyksiä, niin kuin äsken mainitsit. Onko tämä sellaista, joka Venäjän tässä kannattaa tehdä tavallaan vastaiskuna tuolle Ukrainan hyökkäykselle etelässä, ja miksi? Joo, mennään taaksepäin sen verran matkaa, että venäläisillähän he viime vuonna toteutti mobilisaation sen jälkeen, kun heidän hyökkäävä joukkonsa oli kulunut käytännössä tuossa elokuun kuluessa loppuun. Ja tällä mobilisaatiojoukolla he ottivat aloitteen käsiin tuossa tammi-helmikuussa viime vuonna. Ja he pyrkivät hyökkäämään erityisesti Bahmutin suunnassa, mutta myös muissa suunnissa tuolla Donbassin alueella. Ja heillähän se offensiivinen kyky oli varsin rajoitettu, että se oli hyvinkin jalkaväen ja tykistön yhteistyötä, että heillä ei ollut enää sellaisia edellytyksiä käyttää mekanisoitua joukkoa, josta he olivat ne parhaiten koulutetut hävittäneet. Ja se on varmasti hyvinkin mielekäs tapa sitoa Ukrainan joukkoja edelleen, että Venäjähän koko ajan valmistelee ja tuottaa uutta joukkoa jatkuvasti käynnissä olevalla mobilisaatiolla asteittain. Ei nopeasti isoja joukkoja, mutta jatkuvasti he joutuu täydentämään. Ja ukrainalaisten mukaan Venäjän joukkoryhmä käytännössä, mikä heillä on vastassa tuolla maarintamalla, niin on suurempi vahvuudeltaan kuin Ukrainan joukot käytännössä. Et siellä sitten tulee niitä laadullisia kysymyksiä, mitkä on sitten olennaisia. Se, että milloin keskitetään mihinkin kohtaan. Et se varmasti on mielekkäästi. Se tarkoittaa, että Ukraina joutuu sitoa jonkunnäköistä voimaa sinne, jos venäläiset kykenee jonkun tasoisen hyökkäyksen siellä järjestämään. Mutta se ei tule johtamaan mihinkään pitkiin läpimurtoihin tai muuhun. Se on tarkoitettu kuluttamaan sitä Ukrainan asevoimaa. Tämä 2,5 kuukautta kestänyt hyökkäyspaine, jonka Ukraina on tuottanut Venäjälle, niin onko näkyvissä jotain venäläisjoukkojen ja venäläisasemien heikkenemistä, jopa siinä määrin, että jonkunlainen romahdus tai Ukrainan läpimurto olisi odotettavissa syksyn aikana vielä? Joo, me ei pystytä sitä ulkopuolelta määrittelemään. Se operaatioiden komentajat, heillä on käytännössä
operaatio perustuu käytännössä siihen, että sä tunnet, sulla on tehtävä, sä tunnet, kuinka paljon sulla on resursseja käyttössä, joukkoja, materiaaleja, ja sä tunnet sen oman materiaalivirran, mitä on mahdollisuus työntää niiden viikkojen ja kuukausien aikana sinne. Ja sitten sä arvioit sitä vastustajan joukkomäärää mahdollisuuksista materiaalivirran toteuttamiseen. Ja eihän sitä hyökkäystä olisi käynnistetty, jos se olisi, että he näkisivät sen mahdottomaksi, että he ei kykene lyömään Venäjän asevoimaa tuolla etelässä. Ja nyt on sitten kysymys siitä, että tässä on kuinka hyvin se heidän valitsemansa strategia, että he ovat kahdessa suunnassa, toisessa mitä enemmän ehkä sitoo ja toisessa pyrkii läpimurtoon. Käytännössä sen ja ukrainalaiset jakavat myös sen oman voimansa silloin kahteen suuntaan ja jakaa sen tulivoiman, eli se täytyy aina ostaa se manööverimahdollisuus tuollaisessa puolustusjärjestelmällisellä omalla tulella. Ja venäläisethän kuluu, eli ajatushan on se, että he käytännössä kuluttaa sen venäläisen asevoimaa ja sitten pyrkii sen logistiikan kulun estämällä ja johtamista vaikeuttamalla, niin estää venäläiset pystyy siirtämään reservejä ja pystyy tuottaa materiaalia, ampumatarvikkeet ja uutta joukkoa siihen rintamalle. Eli siihen se perustuu se koko taisteluajatus. Ja sitten ei oikeastaan ulkopuolelta, niin me ei pystytä näillä julkisin lähteen. Me voidaan nähdä jotakin tapahtumia aina, jotka joku haluaa tuottaa sosiaaliseen mediaan esimerkiksi, mutta se ei käytännössä tuota meille, se tuottaa meille yhdestä pisteestä paikan, mutta ei kokonaiskuvaa. Että mä en sillä lailla pysty sitä ulkopuolelta arvelemaan. Että oli se sitten venäläinen tai ukrainalainen komentaja, niin en mä myöskään halua täältä valkoisen verran ääreltä tai vihreän verran ääreltä antaa heille mitään neuvoa, että heillä on varmasti kyllä se paras mahdollinen tieto käytettävissä. Silloin kun he käynnistää hyökkäyksen, niin silloin odotusarvo on, että silloin on mahdollisuus saavuttaa jotakin. Venäjän suorituskykyä, armeijan suorituskykyä arvosteltiin sodan alussa. Se osoittautui heikommaksi kuin on kuviteltu, mutta koko ajan on kuitenkin muistuteltu, että Venäjää ei pidä aliarvioida. Nyt se on kyennyt puolustamaan asemia koko kesän. Mitä tästä pitää ajatella Venäjän armeijan iskukyvystä? Venäjän rauhanaikaisille asevoimille he muodosti taisteluajatuksen, että he pystyvät lähtemään taisteluun rauhanaikaisella asevoimalla. Ja he toteutti sen silloin käytännössä helmi-maaliskuussa niin 2022. Eli he ei tehnyt minkäänlaista, he eivät valmistautuneet sotaan, vaan se oli se heidän rauhanaikainen asevoimansa, jolla lähdettiin niin lyömään, tuhoamaan Ukrainan johtoa ja alistamaan Ukrainaa sitten poliittisesti. Että se oli sillä lailla ihan heidän niin kuin doktrin. Nyt oli vain kysymys siitä, että he eivät kyenneet toteuttamaan sitä taisteluajatustaan. Eli he eivät kyenneet johtamaan niitä joukkoja ja sitä tule- ja liikkeen yhdistelmää rakentamaan. Venäjän asevoimat lähti ensimmäistä kertaa tämän kokoiseen sotaan, että he ovat ne taistelut tai operaatiot, mitä he ovat toteuttaneet huomattavasti pienempiä, jos otetaan Tšetšenia ja Georgia. Sieltä se perussyyt löytyy. Heillä ei ollut käytännössä niissä joukkokokoonpanoissa, niin mitä ilmeisimmin ei ollut riittävästi jalkaväkeä yksinkertaisesti. Heillä oli ajoneuvot, mutta heillä ei ollut sitä jalkaväkeä, mikä olisi kyennyt sen taistelun käymään. Ja eliittijoukot, maahanlaskujoukot, merijalkaväkiin, ne pystyvät taistelemaan ihan kohtuullisesti, mutta sitten muilla joukoilla oli ongelmia sen asian kanssa. Ja hän käytännössä joutui muuttamaan sitten. Venäjän maavoimat, rauhanaikaiset maavoimat käytännössä tuhoutui tuossa viime vuoden aikana. Ja he joutuivat muodostamaan niitä tavalla tai toisella uudestaan. Osa siitä on ihan puhtaasti mobilisaatiovoimaa, he ovat vastaavasti myös täydentäneet niitä joukkoja. Että he ovat niin kuin se käytettävissä olevan maavoiman määrä on kasvanut koko ajan, mikä venäläisillä on. Ne ovat pystyneet tuottamaan lisää. Joo. Näin se ukrainalaiset sitä tuo esiin hyvin selkeästi. Tuo kysymys vaan siitä, että se varustus ja koulutus ei ole sellainen, että he kykenisivät kovin monimutkaisiin sotatoimiin. Venäläinen on joutunut muuttaa sitä taisteluajatusta. He valitsivat tämän puolustuksen Etelä-Ukrainassa tuossa viime syksyn aikana, että se oli selkeä valinta. Että siinä vaiheessa, kun he päätti vetäytyä niin tuon Dneprin oikealta rannalta, eli sieltä länsipuolelta, niin siinä kohtaa he siirsi osan niistä siellä olevista niin eliittijoukoistaan niin siis silloin Bahmutin alueelle ja ryhtyi valmistelemaan puolustusta niin koko Etelä-Ukrainan alueelle. He ovat käytännössä niin viime joulukuusta asti valmistelleet puolustusta siellä Etelä-Ukrainassa ja tuoneet sinne mobilisaatiolla luotuja reserviläisjoukkoja, niin kuin meilläkin on, ja niiden koulutustaso, varustelutaso on maatalainen puhut, niin kuin näkyy, niin ne linnoitetaan sinne ja asetetaan siihen taisteluun, niin he kykenevät silloin niin taistelemaan. Joka kuopastahan se kaveri on aina kaivettava pois, jos ei se sieltä vapaaehtoisesti lähde, että jollakin tavalla. Että.
Kyllä. Vähän laajemmin. Tuorempien arvioiden mukaan Ukrainan sodan miestappiot kaatuneena ja haavoittuneena ovat jo useita satoja tuhansia. Tämä Venäjän hyökkäysvaihe on kestänyt jo 1,5 vuotta. Siis 22 helmikuusta on nyt 1,5 vuotta. Vaikuttaako siltä, että Venäjällä on resursseja ja ennen kaikkea poliittista tahtoa jatkaa sotaa pitkälle tulevaisuuteen? Joo. No, venäläiset, miten he määrittelevät sen, että mistä sodankäyntikyky valtiolla syntyy, niin se on, no tahto on ensimmäisenä, sitä he eivät edes laita siihen, sehän on siellä periaatteessa, heidän ajattelussaan se on se, että ei tarvitse laskea. Mutta sulla on se teollinen potentiaali, sen asevoiman koko ja sitten se tuotantokyky. Eli näillä periaatteilla heillä on esimerkiksi niin 10 miljoonia asevelvollisia löytyy. Ja nyt on kysymys sitten, että kuinka paljon he pystyvät tästä asevelvollisten massasta niin ottaa palvelukseen ja kuinka paljon he näkevät tarpeelliseksi ottaa palvelukseen. Että siellä tulee sitten ne poliittiset reunaehdot vastaan. Että jos me katsotaan ihmisiä nyt, eli he viime syksynä he päätyi siihen, että he rekrytoi liikekannallepanokampanjalla niin 300 000 plus miinus sotilasta hyvin nopealla tahdilla kuukauden aikana ja työnsä taisteluun talven aikana. Nyt tämä voima on kulunut sen talven aikana ja nyt he ovat sitten asteittain koko ajan ottavat väkeä palvelukseen erilaisilla sopimusjärjestelyillä. Että nyt on sitten se kysymys on sitten tältä syksyltä, että heillä on edellytykset mobilisaation kampanjaan, jos he tarvitsee niin satoja tuhansia sotilaita, se on mahdollista, mutta onko se poliittisesti mahdollista sitten, että Venäjän ensi vuoden esimerkiksi presidentinvaaleihin nähden, ja että haluaako Venäjän johto käynnistää tällaista, että asevoimat varmaan sen mielellään tekisi, mutta onko se sitten mahdollista. Toinen on sitten, jos sodankäyntiin, keskeinen resurssi, mitä sodankäyntiin tarvitaan, aina on raha. Ja pääosa niin Venäjän valtion taloudesta on hiilivetyjen viennistä, öljyn kaasun viennistä riippuvainen. Ja öljymarkkinat ei ole romahtanut tässä välillä ja Venäjä edelleen pystyy viemään öljyä. Ja että sillä ei ole sellaista tunnistettavissa olevaa kassakriisiä ollut. Että periaatteessa se, että se keskeytyisi se, niin ainakin nämä eri talousasiantuntijat katsovat, että kyllä se vaatisi jonkun asteisen kriisin esimerkiksi jollain raaka-ainemarkkinoilla, että Venäjä yhtäkkiä menettäisi sen raaka-ainemarkkinan, niin sitten se olisi mahdollista. Toinen on sitten logistiikka, puolella on materiaalit, varaosat siellä tuotannossa ja kyllä he ovat kyenneet koko ajan tuottamaan, mutta ne määrät ovat sen verran pieniä, että he eivät ole kyenneet varustamaan sen suurempaa asevoimaa. Että pidemmällä jänteellä he varmasti tuottaa. Nyt se sota kuluttaa, eli he eivät voi kuluttaa enempää kuin he kykenevät tekemään tällä hetkellä. Se on se rajoite varmaan, mutta tämän tasoisena sodankäyntinä, mitä me nyt katsotaan, ja puolustuksellisen sodankäyntinä, niin siinä ei varmaan mitään erityistä estettä, että miksei se sitten jatkuisi. Edellyttäen, että tällaista äsken vähän mitä keskusteltiin mahdollista romahdusta siellä rintamalla, joka saattaisi sitten moraalivaikutuksilta olla sellainen, että silloin he joutuisivat pohtimaan, että mitä tälle asialle nyt tehdään. Tällaisessa maarintaman ongelmahan on se, että periaatteessa mihin se ukrainalaisten offensiivissa kyky, heidän joukkojensa materiaalinsa riittävyys tähän offensiiviin, se tietysti myös jossain vaiheessa tulee loppuun. Ja sitten missä kohtaa ollaan, että missä kohtaa se maaraja, niin onko se Venäjän ja Ukrainan raja vuodelta 1991 vai onko se joku muu? Niin sotilaallisestihan siihen ne voidaan päästä, mutta eihän se ei ole vielä mikään edellytys minkäänlaisen rauhanteon. Sen takia sen jälkeen pitää myös hyväksyä se sotilaallinen tulos, jos me tämmöistä odotettaisiin. Että se tahtotila ei tällä hetkellä Venäjä ole missään vaiheessa osoittanut tämän sodan aikana minkäänlaista tahtotilaa, että se ei jatkaisi tätä sotaa niihin asettamiinsa päämääriin asti, että se on vallannut ja liittänyt osan Ukrainan aluetta ja se edelleen se jatkaa sitä Ukrainan niin valtion alasajoa omilla kaikilla keinoilla, mitä sillä on. Iso asia varmaan siellä on se, että jatkuvat iskut Ukrainan talouteen sieltä alusta asti. Että meillä Suomessa puhutaan taloudellisesta ongelmista, mutta se ei ole millään lailla verrattavissa siihen. Ja siellä on käytännössä se venäläiset pyrkii niin sanotusti kuristamaan sen Ukrainan talouden asteittain. Edelleen. Peruutetaan hieman taaksepäin. Mennään vielä tuohon rintamatilanteeseen siinä mielessä, että nämä miinoitteet ovat nousseet nyt esiin hyvinkin paljon. Kuinka ratkaisevasti, niin otan sulta siitä mielipiteen. Ne ovat ainakin olleet myrkkyä Ukrainan vastahyökkäykselle. Venäjällä on ollut kuukausikaupalla aikaa valmistautua.
tähän vastahyökkäykseen linnoittaa. Voitko sanoa, kuinka tappavan tehokkaasti Venäjä on tehnyt tämän miinoitteensa? No, me nähdään se siinä Ukrainan liikkeen nopeudessa. Että miinoitehan on vain yksi osa sitä puolustusjärjestelmää aina. Hyvin olennainen osa. Eli linnoitteet, miinotteet, tulenkäytön järjestelyt. Eli se miinoitehan menettää merkityksensä, jos et sä pysty käyttämään siihen miinotteeseen tulta, jolla sä pystyt estämään sen raivaamisen. Sun pitää pystyä tähystämään sitä, valvoa sitä. Eli miinotteen tarkoitus on pysäyttää tai suunnata sen vastustajan joukot sellaiselle alueelle, millä sä pystyt itse käyttämään tulta ja lyömään kautta mielellään tuhoamaan sen vastustajan joukon. Ja ne miinoitteiden määrät tässä venäläisten puolustusjärjestelmän, se näkyy siitä ukrainalaisten liikenopeudesta suoraan, että ne on sellaiset, että niillä on ollut iso merkitys, ne on suunnanneet Ukrainan hyökkäyksen johonkin suuntaan ja he joutuu sitten askel askeleelta käytännössä työntymään siihen puolustusjärjestelmään. Kyllä. Jos mä saan erään kartan, joka on tehty näistä Venäjän havaituista miinotteista. Siellä on paljon etelässä ja paljon idässä juuri niillä rintamilla, mistä äsken puhuit. Mitä voidaan sanoa Venäjän armeijan kyvystä tai ammattitaidosta miinoittaa? No, he ovat siihen valmistautuneet. Siellä on välineet on olemassa, menetelmät on olemassa ja niin kuin näkyy, niin sinne ne miinat laitetaan ja se miinojen tarkoitus, jolla on selkeästi, niin se on osa venäläissotataitoa, niin kuin se kaikilla muillakin asevoimilla on. Mutta ei kai tuossa, me nähdään tuosta, että kyllähän se on hyvin merkittävä ase Venäjän maavoimien käytössä, että sen vastustajan toiminnan rajoittamiseen silloin, kun ollaan itse puolustuksessa ja vastustaja ottanut aloitteen. Ei kai siinä oikeastaan muuta sanottavaa, että siihen on varauduttava aina, että kyllä se tehokas ase. Ukrainan puolustusministeri on ilmoittanut, että Ukraina on tällä hetkellä maailman miinoitetuin maa. Mitä se voisi tarkoittaa lukumäärissä tai jotenkin ymmärrettävissä suurissa? Se tarkoittaa, että noilla rintamalinjoilla niin niillä on miljoonia räjähteitä, jotka on asetettu sinne sitä varten, että niin ihminen tai ajoneuvo niin kohdatessaan sen, niin se vahingoittuu. Jos me katsotaan nyt vaikka Balkania 90-luvulla ja siellä käytyjä sotia, niin niitä miinoja raivataan siellä edelleen. Että jos mennään kauemmas vaikka Kambodžaan, missä suomalaiset tultiin jonkun verran raivaamassa, niin siellä oli miljoonia ja ne jatkuu edelleen. Eli tämä tarkoittaa niin kuin 10 vuosien projektia, noiden miinoitteiden raivaaminen. Pääosat pystytään raivaamaan varmaan muutamassa vuodessa, mutta se on sellainen, mikä ei lopu periaatteessa. Yhdessä sukupolvessa ehkä se saadaan jonkunlaiseen loppuun. Vielä tästä miinoiteaseen luonteesta. Voiko sanoa, että Venäjä tavallaan sanelee nyt Ukrainalle säännöt vastahyökkäykseensä? Joo, ei se. Ukrainahan hyökkääjä päättää missä ja milloin ja sitten puolustaja pyrkii rajoittamaan sen hyökkääjän vaihtoehtoja, niin se on jatkuva kilpailu, jota käydään sen hyökkäävän komentajan ja sen puolustavan komentajan niin suunnitelmassa. Että ei se saneleminen on ehkä väärä sana siinä, sitä mä en käyttäisi, mutta se rajoittaa Ukrainan asevoimien niitä operatiivisia toimintamahdollisuuksia liikkua ja he joutuu huomioimaan sen siinä kun nyt me nähdään se käytännössä tuollaisena hitaana hyökkäysrytminä. Kuinka tämmöiset sulutteet ja miinotteet tuhotaan niin, että sen jälkeen jatketaan niin oppikirjan mukaisesti hyökkäystä? Onko siinä jotain? Joo, siinä on nopeita menetelmiä ja hitaita menetelmiä. Eli nopeimmat menetelmät esimerkiksi, jos puhuttaisiin tällaisesta suurvallamenetelmistä, niin olisi jotain esimerkiksi erittäin suuria, vaikka useiden tonnien kaasuuntuvia räjähteitä, kaasuuntuvaa ainetta, joka sen jälkeen leviää siihen maahan. Se räjäytetään ja se räjäyttää pääosasin maassa olevista miinoista, jonka jälkeen siinä voidaan esimerkiksi mekanisoidun joukolla ajaa yli. Ja sitten on erinäköisiä raivaimia joukolla, joilla ammutaan rakettiraivaimiksi kutsuttu laite, joka ammutaan jotain määrättyä linjaa pitkin. Ja siinä on köysi, jossa on räjähdysainetta joka kohdassa ja se räjähtää. Ja sen jälkeen poistaa joltakin määrätyltä alueelta, tuhoaa pääosan niistä miinoista, mutta ainahan sinne jotain jää. Tällaisilla pystyy niin kuin nopeita reikiä tekemään tällaiseen miinotteeseen, mutta sitten kun ne miinotteet ovat toistuvia ja jatkuvia, niin se ei välttämättä ole. Sitten jos sieltä halutaan
logistiikkaa, tavallisia kuorma-autoja ja muilla, luoda niille sellaiselle taas panssaroimattomalle kalustolle reitit, niin sittenhän ne pitää käydä kaivamassa sieltä ne kaikki pois. Et siellä ei mitään pakotietä, siitä ei oikein ole. Ja se kaivaminen vaatisi sitten löytää, sitten pitää joko tuhota tai ottaa ylös. Eri aselajien tukea, että siellä voidaan operoida. Kyllä. Että pioneerit voivat toimia. Kuinka tärkeä maali viholliselle on tämä miinanraiva ja pioneerit? Mä lähtisin niitä erottelemaan sen takia, että sodankäyntihan perustuu lopun perin, se ei perustu lavetteihin tai yhteen aselajiin tai muun. Eli se käytännössä se taito tulee sieltä kyvystä yhdistää erilaisia vaikutuksia. Jos me mennään tämä taktiikka, mitä ukrainalaiset toteuttaa, että pala palalta ottaa haltuun joku osa ja sen jälkeen tykistöllä suojaa sen ja pitää sen ja valmistautuu seuraan. Sehän on jo ensimmäisen maailmansodan ajalta se taktiikka. Että se ei sinänsä, periaatteet on helppoja, käytännön toteutus vaikea, mutta venäläiset ja ukrainalaiset, nyt meillä on sitten sen jälkeen nykyaikaiset sensorit, elektronisen sodankäynnin välineet, joilla pystytään ensinnäkin näkemään, tunnistamaan liike siellä. Sen jälkeen kyetään siihen ampumaan hyvinkin nopealla rytmillä havainnon jälkeen täsmäaseella suoraan kohteeseen, aluevaikutteisilla aseilla. Niin se yhdistelmähän on se, että miten sä osaat käyttää sitä sun taistelujärjestelmän kokonaisuutta ja mitä sä käytät missäkin vaiheessa. Niin en lähtisi irrottamaan siitä sotilaana niin yhtäkään palaa tuosta taistelujärjestelmästä. Jokaisella on oma paikkansa aina eri vaiheissa sitä operaatiota. Onko summa summarum sanottava, että Ukrainalta puuttuu näitä tiettyjä tärkeitä pioneeritoiminnan osia? Se on varmaan se isoin asia operaation näkökulmasta on se raskas tuli. Eli tällaisen linnoitusvyöhykkeen ja miinotteiden läpäisyyn, niin silloin kun sulla on raskaita aseita esimerkiksi, ja pystyt käyttämään isoja lentopommeja ja jos sulla on runsaasti on tällaisia esimerkiksi rakettiraiva, missä sä pystyt niin kuin nopeammin läpäisee tuollaisen vyöhykkeen. Mutta isoin asia on tosiaan se raskas tuli, mikä ulottuu sinne vastustajan selustaan siitä. Kyllä. Tässä on kuvia, jossa on myös Suomen Ukrainan lahjoittamia Leopard 2, jotka ovat raivauskäyttöön muokattuja, niin nämä kuvat ovat niistä ensimmäisistä taisteluista, jossa nämä otti osumaa. Sen jälkeen niitä on uudestaan kunnostettu, ne ovat taas rintamalla toiminnassa, mutta se on sitä hitaampaa ja tulen alla niin sanotusti. Joo, se on panssaroitu laite, eli silloin se pystytään viemään sellaiseen tilanteeseen, missä käy. Niin kuin siitähän ne teki juuri sitä työtä, mihin ne oli tarkoitettu, ja ne otti sen jälkeen ne vastustaja tunnisti ja kykeni vaikuttamaan niihin, ja sitten sen jälkeen ne olivat pois käytöstä jonkun aikaa. Tekivät työnsä niin sanotusti. Että. Kyllä. Eli miinotteet ovat hidastaneet Ukrainan hyökkäystä ja tekevät sitä ilmeisesti koko ajan. Toistaiseksi jo, eikä siitä loppu, että miinoite on yksi osa sitä venäläisen puolustusjärjestelmää. Siitä tietysti jos ajatellaan hyvin pitkällä jänteellä, että jos venäläiset näkee esimerkiksi tai kykenee tuottamaan sellaisen voiman, että he kykenisivät itse offensiiviin näillä alueilla, niin sitten he joutuvat sitten ratkaisemaan myös tämän vastaavan ongelman, myös omat miinotteet. Miinotteethan rajoittaa aina omaakin liikettä jollakin tasolla. Sellaista ei ole näkyvissä tällä hetkellä, että venäläisillä olisi kyky luoda offensiivinen kyky. Okei, otan yksi tärkeä asia vielä esiin tässä studiossa. Ukraina on tehnyt lennokki-iskuja Moskovaan jo 5 yönä peräkkäin. Myös sotilaslentokentille pääkaupungin läheisyydessä ja muihinkin Venäjän kaupunkeihin on isketty lennokein. Mitä näistä Ukrainan lennokeista tiedetään ja miten niillä operoidaan? Joo, lennokki-iskut Ukraina on toteuttanut käytännössä viime marras-joulukuusta alkaen Venäjän puolelle. Pääosin ne iskut on tapahtunut Ukrainan Venäjän miehittämällä alueella, mutta ne on edelleen, he ovat yksittäisiä iskuja toteuttanut Venäjän puolelle sekä siinä raja-alueelle että sitten viime joulukuussa niin Venäjän pommitusilmavoimien tukikohtaan myöskin joitakin iskuja. Ja ukrainalaiset ei ole tuoneet sitä esiin, että he iskevät. Nyt taisi olla ensimmäiset kerrat, että joku ukrainalainen viranomainen ilmoitti, että kyllä näitä me jatkamme ja niin edelleen. Ja se volyymi on asteittain kasvanut koko ajan, eli sitä mukaan kun he on kyenneet tuottamaan kalustoa. Se kalusto on näyttänyt olevan varsin yksinkertaista droonikalustoa, joka kykenee lentää useiden satojen kilometrien matkoja, mitä ilmeisimmin, että mitä sieltä on tunnistettu. Ja
siinä on ehkä isoin asia, että miksi sitä tehdään, niin se keskeinen ongelma on se ilmarintama. Eli Venäjällä on ollut 1,5 vuotta kyky tuhota Ukrainan infrastruktuuriin, laukaista erilaisia iskuaseita haluamiinsa kohteisiin Ukrainassa. Ja se pelkkä ilmapuolustushan ei riitä tähän, koska tuollaiset alueet ne ei millään lailla puolustettavissa kokonaisuutena, että se ilmapuolustus päästään aina läpi. Niin sulla on oltava sitten se iskukyky myös, että sä kykenet vaikuttamaan siihen vastustajan periaatteessa heidän iskukykynsä, mutta tässä kohtaa ukrainalaisten yksittäiset iskut, mitä he on toteuttanut, niin mitä ilmeisimmin pyrkii asettamaan Venäjän sodanjohdolle sellaisen mahdollisuuden, että he joutuu pohtimaan sitä, että kannattaako näitä heidän omia iskuja jatkaa Ukrainaan. Eli pitkällä jänteellä varmaan Ukraina tulee lisäämään niitä iskuja. Niin Ukraina on sanonut näitä tavallaan kostoiskuiksi ihan suoraan. Joo, se on ehkä se julkinen osuus siitä on tällä lailla siitä tietysti omalle väestölle, koska venäläiset ovat käytännössä ne tappaneet runsaasti Ukrainan siviiliväestöä iskuillaan ja vahingoittaneet. Ja silloin että sä osoitat, että kykenet vaikuttaa myös Venäjään ja Venäjän sisällä. Niin toinen on sitten tietysti venäläinen suuri yleisö, mihin kyllä ilmaistaan, että kyllä tämä sota on totta, että täällä tapahtuu tällä hetkellä tällaisia asioita. Mutta niillähän ei ole sellaista varsinaista estävää vaikutusta niin kuin Venäjän sodan käyntiin ole millään lailla, että ne on yksittäisiä iskuja ainoastaan, niiden pitäisi olla massamaisia, että niillä olisi jonkunlaisia siihen. Eli enemmän ne kohdistuu siihen psykologiseen puoleen omalla vastajan puolella, mutta tämmöinen nyt esimerkiksi, mikä ilmeisemmin toteutui tuohon Venäjän pommitusilmavoimien tukikohtaan, niin sillä näytti olemaan myös vaikutuksia sitten venäläisten pommitustaktiikkaa, että ne kiistivät niin hetkellisesti ainakin venäläisten mahdollisuuden vapaasti pommittaa. Kyllä, ja joutuvat siirtämään kauemmaksi Joo, se suurin ongelma tuossa Ukrainan näkökulmasta, niin eihän tällä sodalle ole loppua siinä mielessä, että Venäjähän ratkaisee sen itse, jatkaako se sotaa vai ei, koska ei ole mahdollisuutta, Ukrainalla edellytyksiä estää sitä, että Venäjä resurssoi sen sodan käyntinsä, niin Venäjä sen resurssoi sen sodan käyntinsä vapaasti, sitten ei kukaan ulkopuolelta pakota muuttamaan sitä resurssointia. Että se pystyy sen päättämään itse, mihin se laittaa ne varansa ja resurssinsa. Se on se keskeinen ongelma siellä, mihinkä pyritään noilla iskuilla vastaamaan. Tässä resurssoinnilla pyrkiikö Ukraina tässä tavallaan vaikuttamaan siihen, että Venäjä joutuu siirtämään ilmatorjunta-asettaan syvemmälle Venäjälle, pois Ukrainan rajan läheisyydestä? Joo, se on yksi sellainen sotilaallinen vaikutus, mikä sieltä syntyy. Sehän on tällaiset hyvin matalalla lentävät niin hitaat kohteet. Että käytännössä Länsi-Venäjä on sen kokoinen alue, että jokaista reikää ei mitenkään pysty tukkimaan siellä. Että siellä on paljon vapaata tilaa, missä voi. Ja silloin se tietysti, kun menee sinne kohteille, että niille oletetuille kohteille, niillä pyritään se ilmapuolustus toteuttaa, niin kuin nyt on Moskovan alueella. On nyt sitten venäläiset on ilmoittaneet, että he ovat ilmatilaa sulkeneet ja sen jälkeen elektronisen sodan käynnin ja sitten ohjusilmatorjunnalla niin torjuneet näitä. Sitähän se tarkoittaa, että se kohteella sä pystyt sitten torjumaan sen, kun siellä sä sen havaitset todellisuudessa sen vehkeen sitten. Mainitsit, että on tavallaan valtavan Venäjän maata on mahdotonta kokonaan valvoa. Kysymys kuuluu, voidaanko tästä vetää joku johtopäätös Venäjän ilmatorjunnan tehosta, että siellä räjähtelee lennokkeja Venäjän maaperällä? Joo, voidaan toki. Siinä on se tausta, että Venäjän ilmapuolustushan on rakennettu. Siellä on maakomponentti, itse on ilmakomponentti ja siinä on kerroksia sieltä rajalta sisäänpäin. Ja se keskeinen uhkakuva, mille se on rakennettu, niin on Yhdysvaltojen ilma-avaruusisku ja sen kokonaisuus. Eli tällaisten yksittäisten droonien osalta niin sitten ei ole rakennettu tällaisia uhkaa kokonaisuutena, mutta siellä kohteilla niin kyllä. Ja se, että se ukrainalaiset pystyy läpäisemään sen ilmapuolustuksen, niin sitähän se tasan tarkkaan kertoo, että venäläiset ei kykene tämän tasoisia kohteita havaitsemaan ja torjumaan osilta ennen kuin siellä kohteella vasta. Mikä sitten, mitä he varmasti pyrkivät muuttamaan sitten tätä tilannetta tässä tämän sodan kuluessa, jolle sinänsä droonit ei ole uusia, se on tullut massamaisesti nyt tullut käyttöön ja länsimaiseen niin yleiseen keskusteluun tämän sodan aikana, mutta kun me mennään takaisin päin 10 vuotta, niin 15 vuotta, niin ne droonit on ollut esimerkiksi Lähi-idän konflikteissa, niin ne on koko ajan läsnä olevia aseita.
Nyt kun näitä on tiivistetty näitä iskuja, Ukraina tosiaan iskenyt 5. päivänä peräkkäin, tarkoittaako tämä nyt sitä, että Ukraina on huomannut, että tuolla on tuommoinen niin kuin dronen mertävä, lennokin mentävä aukko jossain kohtaa Venäjän puolustusta. Tullaanko tätä näkemään nyt jatkuvasti tänä syksynä? Todennäköisesti joo. Mutta nythän tässä on, se on tällä hetkellä, että se volyymi on varmaan, he pyrkivät kasvattamaan sitä. Mutta nyt meille taas sitten se, että mikä se Ukraina, me ollaan tässä semmoisessa kulutustaistelussa, jossa teollinen tuotantokyky on toista teollista tuotantokykyä vastassa. Että ne on hyvin yksinkertaisia laitteita, että jos niitä pystyy tuottaa, jos on tuotantotilat, niin nopeastikin varmasti suuriakin määriä, mutta se, mikä se Ukrainan todellinen tuotantokyky on. Nyt he näkee hyödylliseksi tällä hetkellä sen kampanjan toteuttamiseen. Että se, että jatkuuko se kampanja, niin siihen meillä ei tietysti ole keinoa tietää. Mutta luonnollisesti he käyttää niitä reikiä, mitkä he ovat tunnistaneet Venäjän ilmapuolella. Venäjä pyrkii niitä paikkaamaan ja Ukraina hakee uusia reikiä. Tässä on ollut vastakkainen kamppailu koko ajan käynnissä niin Venäjän iskuaseiden kanssa Ukrainan ilmapuolustuksella. Mä kysyn vielä tarkemmin sitä, vaikka et välttämättä voisi siihen antaa tietenkään mitään faktavastausta, mutta käsityksessä siitä, onko Ukrainalla Venäjän sisällä toiminnassa joitain erikoisjoukkoja lähettämässä näitä droneja tuonne 600-700 kilometrin päähän Venäjän syvyyteen, vai lentävätkö nämä lennokit niin pitkä matkan? Joo, no ne julkisuuteen on tullut ne kuvaukset näistä ukrainalaisista lennokkeista, mitä on nostettu esiin, että niillä on satojen kilometrien etäisyydet, joihin ne kykenee. Että sellaisia on tuotu useita kappaleita esiin. Tuohon on todella kysymys, mihin me ei ole käytännössä meillä avoimilla lähteillä vastausta. Että me esimerkiksi FSB pystyisi vastaamaan tähän kysymykseen paremmin kuin me täällä. Venäläinen Tu-22-pommikone tuhottiin lauantaina eräiden tietojen mukaan Soltsyn lentotukikohdassa Novgorodin alueella. Se on 650 kilometriä Ukrainan rajasta. Tämä nosti niin kuin mun huulille tämän kysymyksen, joka on aika merkittävä asia. Joutuuko Venäjä nyt siirtämään tuoltakin raskaita pommikoneita jonnekin kauemmaksi? Joo, niin he ilmeisesti niiden julkisten lähteiden mukaan toimivat. Että se oli vastaava isku, oli taas Engelsin tukikohta, oli myös tuossa viime joulukuussa. Jos on niitä raskaita, he kutsuvat niitä strategisesti pommikoneet, joilla on tuhansia kilometriä lentomatkat. Ja tämä on myös raskas pommikone, nämä Tu-22-pommikoneet. Ja ne on niitä välineitä juuri, millä risteilyohjuksia lauotaan niin Ukrainaan, ja ukrainalaiset pyrkii tällaisilla niin häiritsemään sitten niiden kyseisten koneiden niin kuin taistelutaktiikkaa, että miten niitä pystyy esimerkiksi keskeyttämään tuon hyökkäyksen jossakin kohtaa. Kuinka tärkeäksi noin sotataktisesti arvioit lennokkien käytön? Ukraina pystyy nyt iskemään Venäjän maaperälle. Zelenski halusi viedä sodan Venäjän maaperälle. Kuinka tärkeää se on ukrainalaisten mielestä? Kuinka tavallaan tärkeää ja merkittävää se on Venäjän sisällä? Kyllä sotilaallisesti se on ihan täysin olennainen kysymys. Mä en mene tästä poliittiseen puoleen ollenkaan. Niin kuin tuossa aluksi sanoin, niin Venäjä on iskenyt 1,5 vuotta Ukrainan infrastruktuuriin ja väestöön. Ja Ukrainan ilmapuolustus on kyennyt kestämään pahimpien mahdollisten vahinkojen syntymisen koko ajan. Mutta Venäjällä ei ole minkäännäköistä tarvetta lopettaa sitä ennen pelkästään sillä, että ukrainalaiset torjuu niitä. Tämä on yksi sotilaallisesti, tämä on väline asettaa Venäjän sodanjohto sen kysymyksen äärelle, että kannattaako jatkaa, ja jos kannattaa, niin millä lailla niitä iskuja Ukrainan infrastruktuuriin, mihin kohteisiin. Eli he joutuu yrittää asettaa Venäjän sodanjohdon asetelmaa, jossa se joutuu pohtimaan, että kannattaako niitä jatkaa, niitä iskuja, koska he ei pysty. Tämä on se väline, millä siihen yritetään vaikuttaa. Sitten tulee nämä poliittiset ja moraaliin riittyvät kysymykset, ja tulee sitten sen lisäksi. Otan yhden asian vielä esiin. Puolustusministeri Shoigu ilmoitti viikko sitten Venäjän lisäävän länsirajansa puolustusta. Perusteluina Puolan armeijan vahvistuminen ja Suomen NATO-jäsenyys. Onko tuo vain puhetta vai löytyykö Shoigulle sen takaa keinoja ja voimavaroja? No, tässä mä lähtisin taas siihen taisteluoperaatio puolustussuunnittelu. Puolustussuunnittelu ulottuu vuosien ja vuosikymmenien päähän. Ja nyt Venäjällä on taas tämän sodan aikana kaikki heidän resurssinsa suuntautuvat tällä hetkellä siihen sotaan ja sen sodan ylläpitoon ja tukemiseen. Se me ollaan nähty esimerkiksi Suomen rajoilla olevissa varuskunnissa, vastaavasti se on nähty myös tuolla Baltian rajoilla olevissa varuskunnissa ja niin edelleen.
Eli he suuntaavat sen maavoimansa erityisesti niin Ukrainaan. Ilma-aseessa ilmapuolustus, niin sehän heillä on edelleen valmiudessa. Että siellä on se keskeinen ongelma, mikä he ovat ilmaisseet uhkakuvassaan Yhdysvaltojen kyky torjua sitä Yhdysvaltojen ilma-avaruushyökkäystä. Eli se ilmapuolustus ei ole muuttunut mihinkään. Ja nyt me katsotaan, että missä kohtaa se tulee. Puolustussuunnittelussa varmasti näin, että heillä on keskeisiä alueita täällä länsirajalla. Kaliningrad, Pietari, sitten lähdetään Pietarista pohjoiseen, Murmansk, Pietari, Moskova väli. Ja he varmasti joutuu sotilaallisesti, tapahtuu tässä sodassa mitä hyvänsä, niin he joutuu jollain lailla niin lähtee sitä puolustustaan ja sen rakenteita uudistamaan. Ja se on varmaan se tie. Mutta se, että missä kohtaa se tapahtuu, niin sitten ne on aika pitkiä prosesseja, jos uusia joukkoja perustetaan ja niille rakennetaan infrastruktuuri, ne perustetaan. Mutta kyllä he varmasti pidemmällä jänteellä näin tekevät, mutta se ei ole ehkä se ensimmäinen asia, että ensin tämä sota pitää saattaa sotilaallisesti jonkunnäköiseen tasapainotilaan, jonka jälkeen sitten voidaan lähteä kehittämään muuta. Mitä me tiedetään Suomen lähistöllä olevista venäläisistä varuskunnista ja sotilaallisista tukikohdista nyt? Kuinka hyvin ne on nyt miehitetty ja varustettu moderneimmalla kalustolla? Käytännössähän nämä varuskunnat niin tuottivat tähän venäläisten operaatio Ukrainassa niin siitä heti sen alusta alkaen niin joukkoja. Ja sitten ensimmäiset joukot sinne työnnettiin, niin sen jälkeen ne tuotti sinne lisää. Ja sehän on se niiden, mitä ilmeisimmin se niiden keskeinen tehtävä tällä hetkellä. Ja pääosa se heidän uusiin ja moderneen kalustohan sehän työnnettiin tähän sotaan silloin. Eli se on pitkä tie, se rakentaminen. Eli käytännössä joukkoja ja niitä moderneja kalustoja ei ole nyt Suomen lähestöllä olevissa tukikohdissa? Se, mitä me nähdään niin kuin julkisuudessa nyt, niin kyllä ne väistämättä joutuu puristamaan sen sinne Ukrainaan. Totta kai siellä on koulutuskalustot, siellä täytyy olla. Mutta niin kuin tuossa tosiaan esiin, niin ilmapuolustushan ei ole millään lailla muuttunut tässä välissä. Et se on edelleen se sama ilmapuolustus, mikä oli ennen tämän sodan alkua, mikä on rakennettu sen Venäjän suojaamiseen. Ja viimeinen kysymys. Puhuit, niin kun tämä puolustussuunnitelma on pitkäaikainen. Kuinka monesta vuodesta puhutaan, että Venäjällä olisi kävi sodassa mitä vaan, se on kyllä hankala pohdinnan aihe, mutta he pystyivät Suomen rajan tuomaan saman vahvuiseksi kuin se oli. Joo, me voidaan ehkä se ottaa historiallinen perspektiivi, niin sitähän ei ole muuta mahdollista arvioida käytännössä. Et ei venäläiset tiedä varmaan sitä itsekään, miten sen kykenee tekemään. Eli edellinen sotilaallinen uudistus, minkä he käynnisti 2008, ne tavoitteet, mitä sille asetettiin, niin me nyt nähtiin tuossa 2020, eli sellaisen 12 vuoden päästä, niin me nähtiin, että he alkoivat saavuttaa niitä tuloksia, mitä he oli tavoitelleet. Että sellaisen 10 vuoden jänteellä he kykenivät. Silloin Venäjän taloudellinen tilanne oli erinomainen verrattuna tähän nykyiseen. Sillä oli hyvä taloudellinen tilanne, se resurssoi asevoimaansa ja puolustusteollisuutta ja kykeni vapaasti rakentaa sitä asevoimaa, millä he sitten käytännössä käynnisti hyökkäyksen Ukrainaan helmikuussa 2022. Eli odotettavissa on tietysti sitten vastaavan tyyppinen prosessi milloin ja miten tämä sota sitten päättyykään. Kiitos erittäin pätevästä analyysistä, everstiluutantti Simo Pesu. Tallenne tästä haastattelusta löytyy is.fiistä pian Ilta-Sanomien verkossa siis. Pysykää siellä. Kiitos.